Tässä tuoreesti tuli ulos erinäköisiä kommentteja kristillisestä avioliitosta ja siitä, että voidaanko kristillistä avioliittokäsitystä muuttaa. Onhan kristillinen avioliittokäsitys muuttunut esimerkiksi siinä vaiheessa, kun yhteiskunnassa on alettu korostamaan vähemmän sitä, että avioliitto on kahden suhun varallisuuden välinen suhde että nämä teemat ovat selkeästi historian varrella vähentyneet. Ja silti tämä kristillinen avioliitto on säilynyt pikkaisen muuttuneena. Ja sitten on ajateltu, että voitaisinko homojen kanssa tehdä samaa. Tämä keskustelu on luonnollisesti muutaman vuoden jäljessä poliittista historiaa, mutta filosofia ei vanhene koskaan. Se on vähän niin kuin murha. Ja jos me ruvetaan miettimään, että mitä ihmettä, niin tähän hän tuli vastaan semmoista kommentointia, missä avioliitolla on joko luonnonjärjestykseen tai peräti ontologisuuteen liittyvät ominaisuudet. Ja homojen avioliitto sotii näitä ominaisuuksia vastaan. Tämä argumentti on hyvin mielenkiintoinen, sillä tämä luonnollisuusajattelu on tietenkin vähän tämmöistä NS-naturalistista. Mutta oikeastaan se ontologisuus tarkoittaa tässä sitä, että se on se täsmälleen sama, mutta se väännetään metafyysiseksi kysymykseksi semmoisella tavalla, että se ei tavallaan enää ole edes mikään keskustelun aihe. Silti tahtoisin huomauttaa, että meillähän on tämän tyyppisiä argumentteja ja rakenteita muuallakin ja itse asiassa poliittisessa keskustelussa myöskin. Natsit esimerkiksi puhuvat paljon luonnon järjestyksestä. Ja älkää nyt hyppikö seinille, en väitä, että jos kannatat perinteistä avioliittomallia, etkä halua, että homot saavat avioliiton, että olisit natsi. Ei sano, että he käyttävät samanlaista argumenttirakennetta. Se argumenttisisältö on hyvin erilainen luonnollisesti, mutta logiikassa rakenteet on tosi tärkeä juttu. Ja jos me mietitään vaikkapa tämmöisiä dominanssihierarkioita tai muita vastaavia tämmöisiä passwordeja, niin mehän huomataan, että niitä kannattavat ihmiset nimenomaan ajattelevat, että se voima on oikeutus. Ja siksi herrarotu on herrarotu. Nimenomaan ei niitseläisessä, vaan tämmöisessä natsistisessa kontekstissa. Ja kun natsi puhuu siitä, että tämä on luonnontila, niin hän itse asiassa sanoo tavallaan sen, että vahvimman valta on ontologinen järjestelmä, jonka kanssa joku liberaali ideologi lähtee sitten leikkimään ja sössimään. Ja tämä argumenttihan on semmoinen, että tämä voidaan hyvin sellaisenaan siirtää tavallaan verrattuna tuohon eri kontekstiin. Eli voidaan ruveta puhumaan siitä, että jos se might make it right rikkoo sitten sitä ontologista järjestystä vastaan, niin onko se joku argumentti oikeasti? Jos on. Niin siinä vaiheessa tämmöinen homojen avioliittoa vastustava ihminen on vahvoilla. Mutta sitten toisaalta, jos tämä homojen vastustaminen on vahvoilla, niin sitten se vähän niin kuin kertoo, että se rakenne, mitä ne natsit käyttää, onkin itse asiassa hyvää, validia perustelua. Ja mä olen melko varma, että ne ihmiset, jotka sanovat, että homojen ei pidä mennä naimisiin, ovat nimenomaan yleensä niitä ihmisiä, jotka ei hyväksy tätä. Eli he eivät ajattele, että hei, että vahvan saa vaan sitten sortaa, vaan päinvastoin he ajattelevat, että aggressio, väkivalta ja voimankäyttö ovat monesti syntiä, ja me tarvitsemme kulttuuria ja erityisesti kristinuskoa, jotta me voidaan taistella tätä luonnontilaa vastaan. Ja siinä vaiheessa meidän kannattaa oikeasti miettiä, että jos joku rupeaa vetoamaan luonnontilaan tai johonkin tämmöiseen ontologiseen taustaan sellaisenaan, niin Onko niitä hyvä oikeastaan edes kuunnella tai ottaa vakavasti?